Toi tuli aika hyvin noitten lähellästä, niin ehkä ampuu. Se on tossa notkossa. Hannu, se on tossa notkossa. Mä oon vissi ampu. Ei. No, tästä ainakin kaikki tippuu, kun niitä ammuttiin. Nyt siitä on ihan video evidenssiä. Et niinku toi. Juu, ihan hyvin. Ei mitään ongelmaa. Joo. Thank you.
Mä en nyt ole ihan varma, miten toi oranssi lippu meni tässä, mutta ei sanottu mitään, etteikö lippuja saisi kaikki lippuja. Niin no niin, joo, hyvä. Se on lippu muiden teassa. Meihän tukkii makuulle asti, me alemmat, me alemmat. Makaa siihen. Hyppää tonne. Jos onko kuullut sen vasemmat, niin rupeaa huutaa. Respa! Respa rauha kuitenkin!